Lämpimästi tervetuloa loukkaantumisen tunne ja meditaation voima luennolle ja aloitetaan meditaatiolla. Otetaan hyvä asento. Juuri nyt ei ole kiire minnekään ja toivottavasti sitä pystyy istahtamaan johonkin rauhalliseen paikkaan. Tullaan ihan ensimmäiseksi tietoiseksi siitä huoneesta, tilasta, ympäristöstä, jossa olemme. Sen äänistä. Jos silmät on auki, niin sitä myös näkee sen tilan. Minkälainen on lämpötila? Tullaan tietoiseksi tuosta ympäristöstä. Hyväksytään tämä hetki juuri sellaisena kuin se on. Jos sitä vaikkapa kuuluu meteliä naapurista tai vaikkapa huoneen ulkopuolelta, niin jollei sille asialle voi tehdä mitään, niin ei anneta sen häiritä itseämme. Sillä rauha löytyy sisältä, ei ulkoa. Seuraavaksi siirretään huomio ympäröivästä tilasta omaan kehoon. Ja annetaan keholle lupa rentoutua. Siinä voi auttaa, kun keskittyy hengittämiseen hetken aikaa. Antaa hengityksen kulkea syvälle vatsan pohjaan asti. Antaa niskan ja hartian seudunkin rentoutua. Ja sitä voi skannata oman kehonsa. Päästä varpaisiin. Tulla vain tietoiseksi, että mitä siellä kehossa tuntuu, mitä sille keholle tänään kuuluu. Jos siellä on kipuja ja kolotuksia. Hyväksytään myös se. Vaihdetaan asentoa, jos se auttaa. Mutta ellei, niin hyväksytään lempeästi se kehon tilanne juuri tällä hetkellä. Seuraavaksi käännetäänkin huomio koko ulkomaailmasta, jonne myös keho kuuluu sisäänpäin, sisäiseen maailmaan. Täältä löytyy ajatuksia, tunteita. Pysähdyn hetkeksi kuulostelemaan. Mitä sisäiselle maailmalleni kuuluu tänään? Minkälainen on mielentilani? Onko se kevyt vai raskas? Vai siitä väliltä?
Onko mielessäni paljon ajatuksia? Ihan vain katselen ja tarkkailen. En tuomitse ajatuksia enkä mielialaani. Ihan vain tulen tietoiseksi, miltä siellä sisäisessä maailmassani tänään näyttää. Sitten otan askeleen taaksepäin ajatuksistani ja tunteistani. Kuka on tuo minä, joka luo ajatuksia, jotka kantavat mukanaan sitten tunteita? Kuka on tuo minä, aito minä, ei tuo ulkokuori, vaan tuo todellinen aito minä? Tietoisuus. Pienen pieni valonpiste. Elävä, tietoinen, tunteva olento. Tämä aito minä on täynnä rauhaa. Ja nyt astun pois sieltä mielen kaaoksesta tähän rauhan tyyssijaan. Minä olen rauha. Rauha on todellinen olemukseni. Rauha on uskontoni. Rauha on synnyin oikeuteni. Tämä rauha on aitoa sisäistä rauhaa. Ja vaikka en olisi vieraillutkaan täällä rauhan tilassa pitkiin aikoihin, ei se ole kadonnut minnekään. Olen ollut vain etäällä tästä ytimestäni. Ja nyt jälleen kerran muistan, kuka oikeasti olen. Luulin, että rauha löytyy itseni ulkopuolelta. Mutta minä olenkin rauha. Huomaan, miten mieleni tyyntyy, kun astun tähän totuuteen, tähän kauniiseen totuuteen siitä, kuka olen. Tyyni, hiljainen, rauhallinen. Pienen pieni valon olento. Elävää, tietoista energiaa. Tämän kehon sisällä. Hetken kuluttua tämä harjoitus päättyy. Mutta voin muistaa edelleen, kuka olen.
voin pitää kiinni tästä sisäisestä rauhasta. Vaikka alankin kuuntelemaan luentoa. Sillä se olen minä, tuo pienen pieni valon olento, joka käyttää kehoa ja kehon aisteja. Pysyn tietoisena tästä. Silloin säilytän yhteyteni siihen, kuka todella olen. Om Shanti. Om tarkoittaa minä olen ja Shanti rauha. Kiitos. Toivottavasti oli rentouttava, rauhoittava hetki. Ja nyt ollaan läsnä selkeästi tässä ja nyt ja ollaan päästetty irti päivän jutuista. Eli tänään teemana on tämä loukkaantumisen tunne ja miten ihmeessä valikoitsin tämän. Sen takia, koska tunteet kiinnostaa mua todella paljon. Ja nyt päätin oikein pureutua tähän erityisesti loukkaantumisen tunteeseen, koska olen työskennellyt sen tunteen kanssa tässä nyt viime aikoina ja löytänyt sieltä ihan uusia ulottuvuuksia. Ja olen huomannut muun muassa semmoisen asian, että silloin jos on miellyttämiseen taipuvaisuutta, niin itse asiassa silloin ei välttämättä edes huomaa loukkaantuvansa. Ja tämän takia meidän on niin kuin kaikkien tosi tärkeää, että me opitaan itse asiassa tunnistamaan niitä meidän eri tunteita. Monesti voi olla niin, että me ei olla välttämättä totuttu, meillä ei ole ehkä hyvät tunnetaidot, taikka sitten on. Mutta ellei ole, niin se on ihan hyvä, että me opitaan vähän fiilistelemään sitä, että hei, miltä musta oikeasti tuntuu? Ei pelkästään sitä loukkaantumisen tunnetta, vaan kaikkia muitakin tunteita. Koska se kuuluu oleellisena osana siihen itsetuntemukseen, koska ei me voida erottaa tunteita siitä itsetuntemuksesta. Ja Rajajoukassa todellakin se fokus on siinä, että kuka minä olen. Täällä niin kuin keskitytään ymmärtämään sitä meidän kaikista syvintä olemusta, henkistä tietoisuuden tilaa. Ja sinne myös kuuluu ajatukset ja tunteet. Joten ei muuta kuin lähdetäänpä päivän teemaan ja katsotaan, mitä me saadaan tästä irti. Eli aloitetaanpa ihan tämmöisellä pienellä harjoituksella. Mistä yleensä loukkaannut ja miksi? Ja palauta mieleesi ihan joku vaikka semmoinen sit konkreettinen tilanne, kun hetken aikaa vähän mutustelee, että missä kohtaa mä yleensä aina, minkälaisissa tilanteissa, mitä mulle sanotaan tai tehdään, taikka ei sanota, taikka ei tehdä. Et yritä saada kiinni siitä, että missä minä yleensä loukkaannun ja minkä takia. Niin pidetään ihan hetken hiljaisuus ja jos on kynää ja paperia siinä, niin se kannattaa ihan vaikka kirjoittaa siihen itsellensä ylös. Ja sitten olisi myös ihan kiva, jos vaikka laitatte sinne chattiin. Ne on varmasti semmoisia universaaleita asioita, koska kaikkihan me loukkaannutaan. Niin tuskin täältä löytyy ketään, kuka ei ole koskaan loukkaantunut. Ja tuskin löytyy ketään, kuka ei ole koskaan loukannut. Me osataan kyllä kumpikin.
mutta mistä yleensä loukkaannut ja miksi? Kun teen toisen ihmisen eteen jotakin, eikä hän huomioi sitä. Kiitos. Todella yleinen juttu. Mistäs muusta me loukkaannutaan? Kirjoittakaa vaan sinne chattiin. Joo. Kun arvostellaan minun tapaani elää tai minun ulkonäköäni. Joo. Kyllä. Vääriksi kokemistani syytöksistä minua kohtaan. Kun minun tekemisiä tai tekemättä jättämisiä arvostellaan. Sinne voi jatkaa niiden kirjoittamista. Jatketaan me eteenpäin, mutta kiitos. Tänne tulikin vielä vastaamatta jättäminen ja ohittaminen. Eli ilmeisesti tarkoitat sellaista, niin kuin, tarkoitatko semmoista ohittamista, että niin kuin ei huomioida jossakin tilanteessa ollenkaan. Tai kommentoi jotain ja sitten se sivuutetaan vaan ihan täysin. Joo, ohittaminen, ei kuulla, ei huomioida. Ja ulkonäköni tai älykkyyteni arvostelemisesta. Kiitos, te tunnutte olevan kovin tietoisia. Tietoisia siitä, mistä te loukkaannutte, ja se on itse asiassa hyvän itsetuntemuksen merkki, eli ei muuta kuin onneksi olkoon vaan. Katsotaan, miten yleensä loukkaannutaan. Nämä kohdat kyllä aika hyvin löytyi tuolta teidän listasta. Eli yleensä loukkaannutaan juuri siitä, että mua ei niin kuin kuulla oikein. Mua ei ymmärretä, mua ei huomioida, mua ei nähdä. Ja monestihan se voi johtua siitä, että se toinen vaikka on niin kiireinen, se on omissa ajatuksissaan, eikä hän ole edes niin kuin läsnä siinä tilanteessa. Tai hänellä on vaan joku oma agenda, mitä hän haluaa. Niin kuin hän miettii koko ajan, että no, koska mun vuoro tulee puhua, että mä nyt saan tämän oman agendani läpi. Niin hyvin monesti tämän tyyppisissä tilanteissa niin kuin tulee se loukkaantumisen tunne. Ja sitten myös se, että torjutaan tai täysin mitätöidään, arvostellaan, juuri niin kuin mainittiin, älykkyyttä taikka kehoa tai vaikkapa omia lapsia tai jotakin omaa ammattikuntaa, mihinkä kuuluu, alistetaan taikka sitten aiheettomasti syytetään. Ja tämä on itselle semmoinen arkapaikka. Tästä itse huomaa monesti loukkaantuvansa, kun syytetään jostakin niin kuin semmosesta, mitä ei ole todellakaan niin kuin tehnyt. Että se semmoinen epäoikeudenmukainen fiilis tulee. No, miten me sitten yleensä reagoidaan, kun me loukkaannutaan? Toiset mököttää, toiset taas hyökkää kiinni, kun sika limppuu niin sanotusti. Ja mököttäminen, niin silloinhan monesti me toivotaan, että se toinen henkilö tajuaisi. Että hei, nyt sä oot loukannut mun tunteita, nyt sä oot osunut mun johonkin
kipeeseen kohtaan, koska sitähän se loukkaantuminen on. Se on juurikin sitä, että toinen henkilö osuu mun johonkin arkaan paikkaan. Ja mököttämällä mä yritän saada sitä toista kysyä multa, että hei, mikä sulla on, onko kaikki hyvin, enkä mä vaan ole sanonut jotakin, tai onko mä tehnyt jotakin, minkä takia sä oot noin hiljaa. Ja sehän on sitten kaiken pahinta, kun se toinen ei reagoi siihen mitenkään, koska kyllähän kaikki huomaa sen, kun mököttää. No, toinen reagointitapa, tämä on vähän tuommoinen passiivis-aggressiivinen, tämä mököttäminen, tämmöinen, mikä on ehkä monesti meille suomalaisille ehkä semmoinen tyypillisempi tapa. Mutta toinen tapa on sitten, että hyökkäys on paras puolustus. Että hei, kuule, sä loukkasit mun tunteita ja täältä kuule pesee. Mä isken kuule takaisin. Mä tiedän sun heikot kohdat ja arat paikat, etenkin jos sattuu oleen joku läheinen perheenjäsen, niin todellakin tietää, että mihinkä kohtaan iskee. Ja tämä on sitten taas huomattavasti semmoinen selkeämpi, näkyvämpi tyyli vastata siihen loukkaantumiseen. Mutta monesti me ei aina edes tunnisteta sitä loukkaantumisen tunnetta. Esimerkiksi vihan alle monesti piiloutuu se loukkaantumisen tunne. Ja ylipäänsä silloin, kun me loukkaannutaan, niin siinä pyörii myös monenlaisia muita tunteita. Saattaa olla ahdistusta, taikka jopa pelkoa, hämmennystä, saattaa olla surua. Eli hyvin erityyppisiä tunteita, mitä me koetaan silloin, kun me loukkaannutaan. Ja jos on sellainen asenne tai uskomus, että loukkaantuminen on lapsellista, ainoastaan yliherkät loukkaantuu tai jotain muuta vastaavaa, niin silloinhan me ei itse asiassa tunnisteta sitä meidän loukkaantumisen tunnetta, ja silloin saattaa esimerkiksi olla paljon helpompaa olla vihanen, kun vihassahan nyt sentäs on semmoista, se on vähän niin kuin vahvuuden merkki, että on niin kuin voimaa, kun on äkänen ja kiukkunen ja antaa samalla mitalla takaisin. Mutta että meidän täytyisi niin kuin oppia katsoon, että mikä se pohjimmainen tunne siellä on. Ja monen häpeenkin takaa itse asiassa löytyy loukkaantuminen. Ja sitten, kun tulee näitä tilanteita, että meitä loukataan, niin me kaikki loukkaannutaan. Se on ihan fakta. Meillä on kaikilla enemmän taikka vähemmän niitä arkoja paikkoja. Ja se johtuu ihan puhtaasti siitä, että ne haavat meidän alitajuntaan, ne on syntynyt suurin osa itse asiassa lapsuudessa. Minkälaisissa oloissa, perheessä me ollaan kasvettu? Minkälaista se vuorovaikutus on ollut siellä? Onko lapsuudessa tapahtunut jotakin traumatisoivia asioita? Tai onko sitä ollut semmoisessa toimintahäiriöisessä, epäterveessä perheessä? Sitä on saattanut kokea vaikka hylätyksi tulemista ihan konkreettisesti, vaikkapa esimerkiksi vanhempien alkoholismin takia tai mielenterveysongelmien takia. Taikka sitten on voinut kokea semmoista emotionaalista kylmyyttä. Taikka ihan vaan sitä, että vanhemmat ei ole osannut, heillä ei ole ollut tunnetaitoja ja he ei ole osannut kohdata niitä lapsen tunteita. Eli lapsi on jäänyt yksin niiden isojen tunteittensa kanssa, koska lapsihan ei osaa itse säädellä vielä niitä tunteitansa. Aikuisten tehtävä on opettaa ne tunnetaidot lapselle. Ja tänä päivänähän tämä asia rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Päiväkodeissa opetetaan siitä ja tästä puhutaan mediassa ja kaikkialla. Eli tämä tunnetaidot on tänä päivänä niin kuin tosi niin kuin huomattavasti paremmalla mallilla
kuin mitä se oli silloin, kun moni meistä oli lapsi tai nuori. Silloin kukaan ei edes tiennytkään mistään tunnetaidoista. Ja tähän suomalaiseen kulttuuriin ylipäänsä kuuluu se semmoinen, että hei, no ne tunteet nyt vähän niin kuin, ei ne nyt ole mistään kotoisin, että lakastaan ne nyt sinne vaan maan maton alle ja jätetään ne sinne. Ja monesti niin kuin asennoudutaan siihen juuri niin, että semmoinen henkilö, joka loukkaantuu herkästi, on hyvin heikko. Mutta itse asiassa se ei pidä paikkaansa. Ja meidän kannattaa tutkia ja tarkastella itteemme, että kun joku meitä loukkaa jossakin tilanteessa, niin jos se oma reaktio on tosi niin kuin ylimitoitettu siihen tilanteeseen, eli niin kuin joku ihan harmiton huomautus ja sitä loukkaantuu sydän juuriaan myöten, niin silloin meidän niin kuin pitää ymmärtää se, että ne omat tunteet ei ikinä valehtele, vaan itse asiassa se kertoo vaan, ja se itse asiassa toi on huono termi, minkä mä oon tuonne kirjoittanut, ei se ole mitään ylireagointia. Se tuomitaan ylireagoinniksi. Ja etenkin itse sen monesti tuomitsee ylireagoinniksi. Mutta se kertoo siitä, että nyt joku osu mun johonkin syvään haavaan, johonkin traumaan, mitä mä en ole vielä parantanut siellä itsessäni. Ja sen takia se on täysin ymmärrettävää ja täysin luonnollista, että reagoi tosi isosti ja menee täysin pois tolaltaan ja saattaa jopa jähmettyä siinä tilanteessa. Ja tämmöinen, jos niin kuin jähmettyy ja lamaantuu, menee sanattomaksi siinä tilanteessa, niin itse asiassa se monesti juuri viittaa siihen, että siellä on trauma taustalla. Että kysymys ei niinkään ole siitä, mitä sillä hetkellä tapahtuu. Koska se voi oikeasti olla joku harmiton juttu, koska suurin osa loukkaajista loukkaa tahattomasti. Hyvin pieni osa niistä, ketkä loukkaa, niin loukkaa tahallisesti. Niin monesti se voi olla, että se on tosi, tosi pikku juttu, mutta iso, iso, iso reaktio. Ja silloin meidän kannattaa todella niin kuin kääntää se huomio niin kuin itseemme ja suhtautua tosi lempeästi ja ymmärryksellä itseemme kohtaan, eikä missään nimessä parane morkata itseensä siitä, että miksi mä tunnen näin kuin mä tunnen. Et tunteminen ei ole ikinä väärin, ja kaikkiin meidän tunteisiin on aina jokin syy. Ja tänään me nyt nimenomaan niin kuin pyritään vähän pureutumaan sinne juuri syyhyn. Hyvä. Täällä on kommentoitu, että joskus mökötän, joskus hyökkään. Kyllä, hyvä kommentti, koska näin se menee, että toisissa tilanteissa saattaa käyttää toista strategiaa ja toisessa taas toista. Riippuu siitä, ketä ihmisiä siinä on ja mikä se tilanne on. Ja onko vähän niin kuin, jos on niin kuin tuttu henkilö, niin silloin monesti etenkin, jos on semmoinen vähän niin kuin turvallinen, hyvä suhde, niin monesti itse asiassa silloin uskaltaa vähän niin kuin hyökätä. Ja sitten taas, jos on joku työpaikalla joku juttu, niin voi pelätä vaikka työpaikkansa menettämistä, ettei sille pomolle ehkä uskalla sanoa niin tulikiven katkuisesti, niin sitten voi valita ehkä sen mököttämisen. Ja näinhän se monesti on, että kaiken eniten loukkaantumista ilmenee meidän lähipiirin kanssa. Ja sen takia meidän on tosi tärkeää niin kuin käsitellä niitä asioita ja tunnistaa ensinnäkin niin kuin tunnistaa ne asiat itsessämme, koska tunteet vaikuttaa meidän ihmissuhteissa todella, todella, todella paljon. Ja se ei auta, että me yritetään niin kuin kätkeä ne tunteet ja piilottaa ne tunteet ja leikkiä, että mikään, et en mä mitään loukkaantunut, kaikki on ihan hyvin.
Monesti pitkissä ihmissuhteissa niin voi käydä niin, että jos oikein monta kertaa loukkaantuu eikä niitä loukkaantumisia koskaan käsitellä, niin siinä voi käydä niin, että sitä katkeroituu. Ja se on etenkin itselle tosi kiusallinen tila, koska silloin sen katkeroitumisen mä joudun itse kokeen ihan joka ikinen päivä. Niin senpä takia meidän todellakin kannattaa tarttua härkää sarvista, vaikka välillä se pelottaa tosi paljon, katsoo niitä omia tunteita. Mutta tunteet, ne on tarkoitettu tunnettaviksi. Eli odotatko anteeksi pyyntöä, kun joku on loukannut, vai otatko homman haltuun ja teet itse asialle jotain? Tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Joku voi olla, että on oikeasti tahallisesti loukannut ja todellakin on tehnyt väärin. Ja se voi olla, että tämä henkilö, se voi olla, että hän on itse asiassa itse niin traumatisoitunut, että vaikka hänen kanssaan puhuu siitä asiasta, niin ei hän kykene ottaa mitään tällaista palautetta vastaan. Paradoksi on se, että monesti kun näistä asioista ruvetaan puhumaan, niin loukkaannutaan siitä, että sanotaan, että nyt toi mitä sä sanoit, niin loukkasi minua. Niin sen takia me ei ikinä kannata niin kuin jäädä odottamaan sitä, että pyytääkö se toinen multa anteeksi vai ei. Koska jos mä jään odottaa sitä, se parantaa mut kyllä, jos se toinen tulee ja pyytää rakkaudella ja nöyryydellä ja oikeasti mä niin kuin tunnen sen, että se henkilö tarkoittaa sitä, niin mullehan tulee heti parempi mieli, koska sen tuntee sen energian, että se on oikeasti vilpitöntä. Mutta mun ei kannata odottaa, että kaikki kykenee siihen, koska itse asiassa anteeksi pyytäminen, se on iso juttu ja se vaatii paljon semmoista henkistä kypsyyttä ja sitä, että on semmoinen terve minäkuva, että kykenee pyytämään anteeksi. Joten, mitäs me nyt itse voidaan tehdä asialle? Me voidaan tehdä todella paljon ja me ei tarvita sitä toista henkilöä siihen meidän paranemiseen, eheytymiseen. Me voidaan tehdä se ilman sen toisen yhteistyötä. Ja tämä on aivan mahtava asia tietää ja tiedostaa. Täällä on nyt vasemmalla tämmöiset älä-listat. Käydäänpä se eka läpi. Eli nyt kun huomaat, että vitsit, nyt mä loukkaannuin. Ja loukkaannuin oikein tosi paljon. Niin sitä ei kannata sillain väen vängällä muuttaa positiiviseksi sitä vähättelemällä, että no ei toi nyt ollut yhtään mitään ja ei se nyt sillä mitään tarkoittanut ja en mä nyt mitään ole loukkaantunut. Tää nyt, se oli vaan läppää, se oli vaan huumoria ja pahimmassa tapauksessa sitä saattaa itsekin nauraa ulkoisesti, vaikka sisäisesti sattuu tosi paljon. Ja tämä on tosi vahingollista meille, jos me niin kuin ulkoisesti esitetään jotain muuta kuin mitä me sisäisesti ollaan. Etenkin niissä meidän semmoisissa ihmissuhteissa, mitä me halutaan vaalia, niin siellä tämä on tosi turmiollista. Eli meidän täytyy niin kuin löytää ne keinot, että mitenkä me hoidetaan se loukkaantumisen tunne itsestämme ja miten me myös kommunikoidaan avoimesti niiden meidän lähimpien kanssa. Koska se kommunikaatio näistä asioista, se parantaa itse asiassa ihmissuhteita. Mä tiedän, että se ei ole helppo. Etenkin jos on joku ihmissuhde, missä on loukattu ja loukkaannuttu tosi monta kertaa ja on tapahtunut tosi isoja juttuja, niin se voi olla, että ei edes ole puhevälejä. Ja senpä takia ei voi antaa mitään semmoisia yleispäteviä ohjeita, että näin toimitaan kaikissa tilanteissa, vaan meidän täytyy jokainen käyttää sitä meidän omaa maalaisjärkeä ja kuunnella sitä omaa sisäistä ääntämme.
että mikä missäkin tilanteessa niin kun kannattaa. Että kannattaako siitä asiasta puhua nyt vai sitten huomenna, vai onko tämä semmoinen juttu, että oli niin vähäpätöinen henkilö, joku täysin melkein tuntematon henkilö, ja enkä tapaa häntä enää uudestaan, niin silloin että ei nyt ainakaan kannata mitään suuria keskusteluita pystyttää. Eli miettiä aina vähän sitä, että mikä se ihmissuhteen laatu on ja mikä se tilanne on. Että näitä kahta vähän niin kuin punnita, että kannattaako sitä asiaa lähteä sen henkilön kanssa niin kuin kommunikoimaan ja selvittämään. Mutta jos on loukkaantunut oikein tosi tosi paljon, niin silloin monesti kannattaa ensin vähän hiilata itseensä. Koska juuri se, että jos näitä asioita lähtee kommunikoimaan sen toisen kanssa sillä hyökkäävällä vihan energialla, niin siinä on hyvin todennäköisesti käy niin, että loukkaannutaan entistä enemmän. Eli kaikkein tärkeintä on siis se, että rupeaa niin kuin tunnistaa niitä omia tunteitansa ja tuntee niitä. Tunteet ei tapa. Ja tunteet on tosi tärkeitä. Niillä on tosi tärkeitä viestejä meille. Ne nousee esiin sen takia, koska ne haluaa puhua meille jotain. Mutta jos mä siirrän ne tunteet sivuun ja keskityn tekemiseen tai puhumiseen tai mihinkä tahansa television katselemiseen, mä pakenen silloin niitä mun tunteitani. Ja mä en itse asiassa silloin kuuntele, mitä ne tunteet kertoo. Koska ne tunteet todellakin pystyy auttamaan mua rakentamaan semmoista hyvinvoivaa, sisältä ulospäin suuntautuvaa elämäntyyliä. Eli mun kannattaa ruveta itselleni puhuun ja luomaan semmoista uutta asennetta, että kaikki tunteet on sallittuja. Koska meidänhän on yleensä helppo tuntea onnellisuutta, rakkautta, rauhaa, kiitollisuutta, tämmöisiä niin sanottuja positiivisia tunteita. Mutta sitten tämä loukkaantuminenkin, niin se kuuluu sinne negatiiviseen osastoon. Ja ne on monesti tosi vaikeita meille, koska meillä on semmoinen uskomus, että tämmöisiä, en mä halua tuntea tämmöisiä tunteita. Mä haluan olla onnellinen ja iloinen. Mä haluan tuntea vaan niitä tunteita. Ja on väärin kokea loukkaantumisen tunnetta esimerkiksi. Ja silloin, kun mulla on tämmöisiä uskomuksia, niin silloin mä en koskaan kunnioita sitä tunnetta, enkä kuuntele sitä. Ja mä missaan paljon mun hyvinvointiin liittyviä viestejä. Joten kannattaa niin kuin opetella niin kuin sitä, että arvostaa ihan jokaista tunnetta, pysähtyy sen tunteen äärelle. Hengittelee vähän syvään ja missä se tunne tuntuu, koska ne tunteethan tuntuu myös kehossa. Ja monesti sen kautta voi olla helpompi päästä, koska ne on hirveän hienovaraisia ne tunteet siellä mielen tasolla. Mutta tunnistaa, että hei, missä tämä tunne nyt oikein tuntuu ja miltä se tuntuu. Ja sitten kannattaa opetella niin kuin nimeen ne tunteet. Ja tästähän löytyy, kun googlettaa tunnesanasto, niin sieltä löytyy valtava lista erilaista tunnesanastoa, niin kannattaa vähän niin kuin opiskella sieltä, että osaa nimetä niitä omia tunteitansa. Myös muita kuin tämä loukkaantumisen tunne. Sitten tuolla lukee vielä alhaalla, että tee toimintasuunnitelma. Ja se tarkoittaa sitä, että mitä siinä alussa puhuin, että mieti, onko tämä nyt semmoinen asia, minkä sä haluut jutella sen henkilön kanssa vai ei. Ja jos haluat jutella, niin koska haluat jutella? Ja sitä kannattaa vähän suunnitella etukäteen, että no, miten mä tämän asian esitän. Eli ikinä ei kannata sanoa näin, että sä loukkasit mua. Sitä on tosi vaikea niin kuin yleensä vastaanottaa.
vaan kannattaa keskittyä siihen, että se mitä se toinen henkilö sanoi tai ei sanonut, teki tai ei tehnyt, niin minä koin sen loukkaavana. Silloin ei arvostella sitä henkilöä, vaan nyt puhutaan hänen niin kuin tekemisistään ja sanoistaan. Ja sitten kun siitä lähtee kommunikoimaan, niin kannattaa myös kuunnella sitä toista osapuolta. Ja kysyä häneltä, että mä niin kuin koin tämän näin, että sä mainittit mulle, että tiedätkö, että ootpa sä lihonnut hirveästi, että teen nyt itsellesi jotain. Saattaa vaikka joku, vaikkapa puoliso sanoa. Niin ehdottomasti semmoinen kannattaa ottaa keskusteluun, koska kyseessä on läheinen suhde. Niin on kysyä, että hei, mitä sä oikein sillä tarkoitit? Että tiedätkö, että se on mulle arka paikka, että mä en tykkää, että mun kehoa kommentoidaan. Että olisiko mahdollista, että täällä meidän perheessä niin kuin puhuttaisiin arvostavasti näistä asioista. Vai mitä mieltä sä oot? Niin, ja nimenomaan se, että kumpikin osapuoli saa siinä puhua, kun sitä asiaa ruvetaan käsittelemään. Koska monesti joissakin tilanteissa selviää näin, että hitsit, jos minua on loukattu ja keskustelen jonkun kanssa ja huomaakin siinä, että no voi että se muuten nyt oli ihan oikeasti tahaton. Että hän kyllä oikeasti tarkoitti niin kuin hyvää. Ja monesti se on myös se, mikä parantaa sitä ihmissuhdetta, kun se kommunikaatio lisääntyy. Ja silloin me opitaan tunteen toisiamme niin kuin paremmin. Ja tietää ja tunteen, että hei, noi on niitä mun arkoja paikkoja. Koska ei semmoinen ihmissuhde ole kiva, missä koko ajan niitä toisen arkoja paikkoja hierotaan ja kosketellaan. No niin, hyvä. Jatketaanpa eteenpäin. Ja nyt mennäänkin vähän pintaa syvemmälle. Mutta itse asiassa ennen kuin me mennään, niin pysähdytään vielä hetkeksi aikaa tähän ja pidetään hetken hiljaisuus ja annetaan vähän muhia, mitä juuri äsken kuulin. Ja jos nyt tässä kohtaa on jotakin, mitä haluatte kysyä tai kommentoida, niin ennen kuin siirrytään tuohon seuraavaan vaiheeseen, niin nyt on tilaisuus siihen. Ihan hetken hiljaisuus ja mikä nyt itselle oli semmoinen tärkeä asia? Mitä juuri äsken kuulin. Se oli ehkä jotain, mitä jo tiesin, mutta se vahvistui. Ehkäpä se oli joku täysin uusi oivallus. Vai nousiko mieleeni jokin kysymys? Kiitos. Niin, nyt olisi kiva kuulla hei teidän ajatuksia tässä vaiheessa. Olisi tosi kiva, jos sanotte ääneen tai laitatte sinne chattiin. Oliko tuttua kauraa vai
Tuliko jotain ehkä semmoista uutta näkökulmaa? Olisi kiva saada vähän palautetta. Tuleeko tallenne ilmoittautuneille jälkikäteen kuunneltavaksi? Tosi mielenkiintoista. Joo, kyllä tulee. Eli lähetetään tämä nauhoite kaikille ja se tulee vielä sinne YouTube-kanavallekin, niin. Mutta kaikki saa sen kyllä. Todella hyvää ajatuksia herättävää asiaa. Monesti se loukkaantumisen tunne, se on niin semmoinen hienovarainen. Et itse mä oon ainakin huomannut tässä vuosien varrella, kun on meditoinut, niin sitä on ruvennut niin kuin enemmän ja enemmän selkeästi, koska meditaatiohan vie sitä huomioon niin kuin sisäänpäin, niin sitä on ruvennut niin kuin tiedostaan koko ajan niin kuin paremmin ja paremmin niitä tunteitansa. Mutta monesti niin muistan silloin ennen meditaatioaikojani, mä ihan oikeasti uskoin, että mä en juuri koskaan loukkaannut. Mä olin aivan vakuuttunut, koska mulla oli semmoinen uskomus, että yliherkät ja heikot loukkaantuu ja mä en ainakaan semmoinen ole. Taivaan kiitos, löysin tämän henkisyyden ja meditaation ja tuli vähän järkeä päähän ja rupesi näkemään niitä asioita eri tavalla. Voiko jälkikäteen loukkaantumisia korjata käytöksellään tai sanoilla? Eli ilmeisesti tarkoitat sitä, että jos niin kuin itse on loukannut jotakuta toista, niin todellakin ja silloin, jos niin kuin itse loukkaa toista, niin kaiken paras on vilpitön anteeksi pyyntö. Et oli se sitten tahaton tai tahallinen loukkaaminen, kumpi tahansa, niin jos huomaa sen, että ei vitsit, niin, ja sitä voi kysyäkin, että hei anteeksi muuten nyt, loukkasinko mä sua jotenkin? Ja se, että pyytää anteeksi, ja niin kuin nimenomaan, että niin, että se tulee sieltä niin kuin sydämestä ja oikeasti pahoittelee sitä ja kuuntelee sitä toista ja ymmärtää sitä toista, että hei joo, että nyt mä ymmärrän, että mun ei, että olinpas mä ajattelematon, kun mä nyt tolla tavalla kommentoin sitä ja tätä, että kyllähän mun olisi nyt pitänyt tietää, että se on sulle tosi arka paikka, että hei anteeksi. Ja sitten sen jälkeen täytyy päästää irti. Eli meidän on tosi tärkeää, että me pidetään huoli siitä meidän omasta pelikentästä. Koska me monesti niin kuin aina mietitään sitä toista. Eli voi että, ja nyt mä pyysin anteeksi, mutta se on edelleen loukkaantunut. Ja voi kamala, ja mitähän mun nyt vielä pitäisi tehdä. Mutta sitten kanssa niin kuin pitää päästää irti. Et meistä jokainen on kuitenkin itse vastuussa omista tunteistaan. Ja todellisuudessa kukaan muu kuin minä itse en voi luoda loukkaantumisen tunnetta. Eli vaikka se toinen henkilö tekee väärin ja se on väärin, taikka sanoo väärin ja se on oikeasti väärin ja niin ei saisi tehdä, mutta loppupeleissä toiset ihmiset pystyy vahingoittaa meitä ainoastaan fyysisesti. Mä tiedän, on henkinen väkivalta olemassa myös ja se on myös todella tuomittavaa ja väärin. Mutta siitä huolimatta, niin minä olen oman itseni mestari ja nyt me mennään siihen osioon itse asiassa seuraavaksi. Ja minä olen se, joka luo kaikki ajatukset ja ne kantaa mukanaan tunteita. Ja meditaation avulla me itse asiassa opitaan tuleen oman itsemme mestariksi ja opitaan niin kuin katsoa asioita eri perspektiivistä, eri näkökulmasta. Ja silloin itse asiassa me ei loukkaannutakaan samalla tavalla.
vaikka loukataan. Mutta se on prosessi, se vie aikaa ja se edellyttää sitä, että me ruvetaan eheyttämään, hoitaan niitä meidän sisäisiä haavoja. Mutta se todellakin on mahdollista. Ja pikkuhiljaa me petrataan. Aina kun yksi haava on parantunut, niin sitten kun niitä samoja asioita sanotaan, niin sitten huomaakin, että hetkinen, olipas se kyllä nyt tökerösti sanottu ja tosi saattoi olla julmastikin sanottu ja siitä voi antaa palautetta sille toiselle henkilölle, mutta se ei enää mene ihon alle silloin, kun mä oon parantanut sen oman haavani, mikä mulla siitä asiasta on. Eli sen takia silloin, kun meitä loukataan, niin se on aivan mahtava tilaisuus niin kuin löytää se haava, koska ihan samalla tavalla kuin fyysinen haava, mun täytyy eka tietää, missä se kohtaa se haava on, jotta mä voin puhdistaa sen ja jotta mä voin desinfioida sen haavan. Ja itse asiassa se, että mä rupeen hoitaa sitä haavaa, niin sehän sattuu tosi paljon. Mutta silloin se on semmoista tervettä kipua. Eli mun kannattaa opetella tuleen ystäväksi kivun kanssa, emotionaalisen kivun kanssa. Koska sit kun mä rupeen ymmärtämään, että tämä itse asiassa nyt parantaa sitä haavaa. Ja se ei tapahdu kivutta, se haavan paraneminen. Ja tämä auttaa myös ymmärtämään juuri siinä, että jos mä loukkaan tahattomasti jotain, ja mä en oikeasti tarkoittanut mitään, mutta mä en ehkä tiennyt, että hänellä on haava tästä asiasta. Mä tahattomasti osuin siihen hänen haavaansa. Niin tämä auttaa myös mua olemaan niin kuin empaattinen ja ymmärtäväinen, eikä niin, että no mitä sä nyt tommosesta loukkaannut, että se oli pikkujuttu, en mä nyt mitään sillä pahaa tarkoittanut. Mutta silloin tulee myös sitä semmoista syvyyttä ja ymmärrystä, että kaikkiin tunteisiin on aina syy. Sekä täällä päässä että siellä päässä. Entä jos toinen osapuoli menee aina syyttelyyn, väittää, että olet ymmärtänyt väärin ja kääntää asian sen toisen syyksi, eikä pysty keskustelemaan, vaikka se toinen haluaisikin? Mä todellakin tiedän omakohtaista kokemusta, niin kuin varmasti meillä kaikilla. Ja ikävä kyllä, kaikki ei pysty käsittelemään tämmöisiä asioita. Ja etenkin sellaiset henkilöt, ketkä ei yhtään ole tehnyt, tutustunut itseensä, ei ole hoitanut itseensä, käsitellyt niitä menneisyyden asioita, mitä on tapahtunut lapsuudessa tai aikuisuudessa, koska meille kaikille on tapahtunut traumaattisia asioita, pienempiä tai isompia juttuja. Ja henkilö, joka ei ole yhtään hoitanut itseensä tällä mielen tasolla, niin hän ei ymmärrä näistä asioista mitään ja hänellä ei kapasiteetti riitä tämmöisten kivuliaiden asioiden käsittelyyn. Koska tällainen henkilö pelkää sitä, että hänet tuomitaan huonoksi ja hän tuntee siitä ihan hirveätä oloa ja sen takia hän niin kuin välttää tämmöisiä kaikkia keskusteluita. Niin itse olen huomannut, että tämmöisten henkilöiden kanssa, tässä itselläkin on juuri tuoreessa muistissa juuri yksi tämmöinen keskustelu, niin odotin semmoista oikeaa hetkeä, koska hän oli toiminut tosi niin kuin jättänyt niin kuin erään henkilön ryhmän ulkopuolelle, mikä oli itse asiassa, niin kuin, se oli tosi tökerösti toimittu ja tosi loukkaavaa käytöstä. Ja olin semmoisessa roolissa, että mun tehtävä oli antaa siitä palautetta, mutta samalla tunsin tämän henkilön ja tiesin, että itse asiassa että hän ei oikein kykene ottaa vastaan tämmöistä. Niin katsoin semmoisen sopivan hetken, kun hän oli mahdollisimman niin kuin tasapainoinen ja hyvällä fiiliksellä, koska silloin tämmöinen henkilö pystyy paremmin ottaa vastaan. Ja sitten tosiaan annoin hänelle eka positiivista palautetta, koska se oli tämmöinen itse asiassa työtilanne, niin annoin eka vähän positiivista palautetta. Ja sitten mainitsin siitä, että muuten tämmöinen ja tämmöinen tilanne, että sattuja
tämmöistä, että näin ei voi kohdella ihmisiä, vai mitä itse olet mieltä. Ja hän meni täysin niin kuin lukkoon, ja hän meinasi ruveta siinä niin kuin hyökkää vastaan, mutta sitten mä niin kuin huomasin, että no niin, että nyt on parempi, että nyt, koska sen jälkeen, kun henkilö rupeaa hyökkään, niin korvat menee kiinni, keskusteluyhteys katkee, vihasena on aivan turha yrittää parantaa ihmissuhdetta. Ja huomasin sen ja astuin taaksepäin. Ja se tilanne meni ohi ja sitten taas jatkettiin muihin asioihin. Ja ajattelin, että tämä nyt oli jo riittävästi, että sinne semmoinen pieni siemen tuli istutettua. Ja ehkäpä hän sitä sitten jossakin vaiheessa pystyy pohtimaan. Ehkäpä ei, se ei ole mun käsissäni. Eli nämä on niitä vaikeita tilanteita, etenkin jos on joku läheinen henkilö, niin mä tiedän, että se on tosi tuskasta, kun jos se henkilö ei kykene käsittelemään niitä asioita. Mutta sitten ainoa, mitä voi tehdä, niin on se empatia ja ymmärrys siitä, että hän ei kykene. Hän ei kykene nyt tässä elämän vaiheessa niillä resursseilla ja henkisellä ymmärryksellä ja tunnetaidoilla, mitkä voi olla täysin olemattomia, niin hän ei yksinkertaisesti kykene siihen. Mainitsit negatiiviset tunteet, mutta itse ajattelen, että tunteet itsessään on neutraaleja, vaikka me ei aina tiettyjä tunteita haluttaisikaan tuntea. Se on kiva näkökulma. Joo, kyllä, koska siinä on juuri se vaara, että kun me jaotellaan negatiiviset tunteet ja positiiviset tunteet, niin siinä tulee helposti juuri se, että no on hyviä tunteita, oikeita tunteita ja sitten vääriä tunteita. Ja tästä olisi nimenomaan tarkoitus päästä pois, niin toi sun tyyli on kyllä tosi hyvä, että neutraali suhtautuminen niihin, niin silloin ne tunteet pääsee esille. Joo. Miten suhtautua rakentavasti toisen mykkäkouluun, aikuisen ihmisen? En haluaisi niin sanotusti kannustaa tai tukea sellaista toimintaa suhteessa, tai siis osoittaa, että se olisi ok tai jatkuisi. Joo. Jälleen kerran tärkeä kysymys. Ja silloin kun joku on mykkäkoulussa, niin se on passiivisen aggression muoto. Mutta monesti mykkäkouluun ryhtyy juurikin semmoinen, joka ei ihmisten miellyttäjä ja semmoinen, joka ei kykene vetämään omia rajojaan eikä kykene kommunikoimaan. Niin monesti tämmöinen henkilö harjoittaa sitä mykkäkoulua, koska siellä on se semmoinen sanaton toive, että hei, huomaa mun kipuni, mä tartten sulta apua. Niin mitä nyt itselle tulee mieleen, niin kyllä, se saattaa tuntua tosi naurettavalta, kun aikuinen ihminen on mykkäkoulussa. Mutta itse lähtisin purkaan sitä sieltä lempeyden ja ymmärryksen kautta, että sillä henkilöllä täytyy olla joku todella syvä haava. Paha trauma, koska kaikkeen käyttäytymiseen on aina jokin syy. Ja jos joku menee niin pahasti lukkoon, ettei se pysty edes niin kuin puhumaan mitään, niin semmoinen lempeyden, rakkauden, ymmärtämisen, hyväksynnän energia auttaa häntä mahdollisesti tulemaan sieltä pois. Ja se, että niin kuin kysyy häneltä, että hei, voiko mä jotenkin, mitä on tapahtunut, haluaisitko sä puhua mulle? Ja oikealla hetkellä, mutta todellakin se, että se ymmärtäminen ja hyväksyminen ja lempeys, niin se saattaisi, kannattaisi kokeilla semmoista lähestymistapaa. Koska me ei voida sitä toista henkilöä kontrolloida. Me ei pystytä sitä toista ihmistä muuttamaan. Hän itse on vastuussa itsestään, kun on aikuinen omasta käyttäytymisestään, omista tunteistaan. Oli hänellä näitä taitoja tai ei, mutta ainoastaan hän
voi päättää, miten hän käyttäytyy, ja ainoastaan hän voi muuttaa sitä käytöstään. Ja kaikki meistä ei halua, ja sekin sitten vaan täytyy hyväksyä. Mä tiedän, se on karvanen pala. Mutta tsemppiä, mä oon aivan varma, että sieltä ymmärryksen ja huomioimisen ja semmoisen lempöiden energiaani, niin varmasti sieltä rupeaa tämä henkilö vähän aukeamaan ja puhumaan. Koska tämmöinen mykkäkoulutyyppi, niin todella olisi tervehdyttävää, että hän puhuisi, mitä siellä hänen sydämellään on. Koska monesti sitten, kun ihminen rupeaa puhumaan, niin silloin hän itsekin rupeaa tajuamaan, että oh, tämmöisiä asioita, kun mä oon panonnut tuonne sisimpääni. Koska monesti silloin, kun on niin painettu tuonne ne tunteet ja ne kaikki, että kun on niin kiellettyä ja vääriä ja mä oon niin huonoja, ja mä oon niin paha ihminen ja miksen mä nyt, monesti voi olla jopa semmoinenkin tunne, että miksi mä en nyt pysty tuleen lopettaa tätä mykkäkoulua. Henkilö saattaa kokea jopa näin, niin hän tarvitsee pikkusen apua. Apua, että hän pääsisi sieltä pois, ettei se tilanne pääse lukkiutuun ja että mitä nopeammin sen mykkäkoulun saa purettua, niin sen parempi. Tunteet on tarkoitettu tunnettaviksi, niillä on meille viesti. Viime aikoina olen juuri tuota miettinyt. Kiitos. Hyvä. Sitten ei muuta kuin jatketaan eteenpäin ja nyt mennään pintaa syvemmälle. Eli nyt lähdetään tutkimaan sitä, että nyt me ollaan puhuttu lähinnä tämmöisestä psykologisesta puolesta, ja koska me ollaan kokonaisuus ihmisenä, meillä on fyysinen puoli, vaikkei me ollakaan kehoja, mutta meillä kuitenkin on keho, ja kehon hyvinvoinnista pitää huolta. Sitten meillä on sosiaalinen puoli. Meidän ei kuulu olla esimerkiksi erakkoja. Ihmiset on luotu olojen ihmisten kanssa, ja sosiaalisen puolen pitää toimia. Psykologinen puoli ja sitten on henkinen puoli. Ja Raja Yoga nyt on etenkin tätä, nimenomaan tätä henkistä puolta. Ja ne tunteet liittyy myös tänne henkiselle puolelle. Ne ei ole pelkästään siellä psykologisella puolella. Eli nyt lähdetään tutkimaan sitä, että mistä se loukkaantumisen tunne oikein syntyy. Ja voiko mahdollisesti sen syntymiseen jo vaikuttaa? Ja Rajajoogassa ajatellaan näin, että kaikki lähtee tietoisuudesta. Siitä syntyy ajatuksia ja tunteita. Ja mä annan tämmöisen ihan käytännön esimerkin tietoisuuden muuttumisesta. Tällainen esimerkki, kun ammatiltaan lääkäri lähtee perheen kanssa lomamatkalle. Ja siellä hän ei tietenkään ole lääkärin roolissa, vaan hän on perheen isänä. Ja he istuu siellä lasten ja vaimon kanssa ja ovat matkustamassa vaikkapa Teneriffalle. Ja siinä he juttelevat ja nauravat ja suunnittelevat, että mitäs nyt tehdään sitten, kun päästään lomakohteeseen. Yhtäkkiä joku kaatuu ja huudetaan, onko täällä lääkäriä. Sillä hetkellä tämän miehen tietoisuuden tila muuttuu. Nyt hän onkin lääkäri tietoisuuden tilassa. Ja vaikka hän oli äsken siinä hyvin huoleton ja nauravainen ja leikkiväinen, niin nyt hän onkin täysin keskittynyt ja hän tietää mitä tehdä ja hän menee sinne potilaan luokse ja auttaa sitä potilasta. Sama tapahtuu, kun nainen tulee raskaaksi ja jossakin vaiheessa tulee se oivallus. Hei, mähän on äiti. Ja sillä hetkellä, kun ajattelee, mä oon äiti, ne tunteet nousee esiin. Mä tunnen monta henkilöä, ketkä on sanonut mulle, että
En mä voinut ajatellakaan, että mulla olisi mitään äidillisiä tunteita, mutta sitten kun mä sen vauva oli siinä kädessä ja käsissäni ja mä tunsin, että ei vitsi, tämä on oikeasti mun lapseni, niin sillä hetkellä ne todella ne äitiyden tunteet sieltä luonnollisesti nousi esiin. Eli se tietoisuuden tila vaikuttaa meidän ajatuksiin ja tunteisiin ihan saman tien. No, mistäs tietoisuudesta me täällä Raksajoukassa puhutaan? Me puhutaan täällä sielutietoisuudesta, joka on tämmöinen korkeampi tietoisuuden tila. Ja sitten puhutaan kehotietoisuudesta. Ja kehotietoisuudella viitataan siihen, että voisi oikeastaan sanoa, että se on yhtä kuin egotietoisuus. Eli ego tarkoittaa valheellista identiteettiä. Eli sitä, että mä luulen olevani tämä keho, tämä rooli, mitä mä näyttelen täällä elämän näyttämöllä. Se on se alempi tietoisuuden tila. Ja nyt me eletään semmoista aikaa täällä maailmassa, että me ollaan kaikki tässä alemmassa tietoisuuden tilassa. Joku pieni porukka harjoittelee sitä korkeampaa tietoisuuden tilaa, mutta valtavirta elää siinä alemmassa tietoisuuden tilassa. Ja nekin, ketkä harjoittelee sitä korkeampaa tietoisuuden tilaa, niin hekin droppaa sinne alempaan tietoisuuden tilaan päivittäin. Koska se on myös prosessi, että me palataan takaisin siihen meidän alkuperäiseen tietoisuuden tilaan, siihen, että minä olen se henkinen olento, joka käyttää tätä kehoa. Keho on väliaikainen. Se on tehty materiasta. Se kuuluu tänne ulkoiseen maailmaan. Ja minä olen se henkinen olento, se pienen pieni valon tähti, tietoisuus, joka on itse asiassa täysin toisesta ulottuvuudesta. Ei ollenkaan täältä aineen maailmasta. Ja tätä kuvastaa hyvin englanninkielinen sana human being. Tämä on se human puoli. Mutta me ei tunneta kovin hyvin sitä being, sitä olentoa. Ja meditaatiossa tämä tulee oleelliseksi asiaksi, koska mä en voi meditoida siinä vanhassa tietoisuuden tilassa, että minä olen Ella, minä olen tämä keho, niin ja niin vanha, sitä ja sitä sukupuolta, sieltä maasta kotoisin ja näin edespäin, koska kaikki nämä kuvaa sitä kehoa taikka sitä roolia. Mutta kuka on se aito minä näiden takana? Se on se, jonka pitää meditoida. Se on se meditaation itse asiassa ensimmäinen askel. Ja jos me halutaan tulla meidän tunteiden mestareiksi, meidän täytyy tulla meidän ajatuksen mestareiksi eka, koska tunteisiin ei voi suoraan vaikuttaa. Mutta kun me muutetaan meidän ajatuksia, niin meidän tunteet muuttuu. Esimerkiksi, jos sitä on pahalla tuulella ja mieli matalalla, ja sitten joku ystävä, joka on tosi iloinen ja hänellä on oikein sellainen kevyt energia, tulee ja sanoo, että hei, nyt kuule, ihanaa, tiiäks, mulla on kuule liput tonne sun lempikonserttiin, hei, mä ostin meille, kuule, hei, se on huomenna, lähetään sinne. Niin mitä tapahtuu? Se mieliala kohoo välittömästi. Ja sitä voisi ajatella, että se oli nyt sen ystävän ansiota. Kyllä, hänellä on osansa tässä pelissä, mutta minä reagoin siihen, mitä hän sanoi, luomalla ajatuksia. Voi kuinka mahtavaa, ihanaa, huomenna pääsee sinne
konserttiin, ihanaa. Ja nämä ajatukset muutti sen mun mielialan. Ja totta kai asia ei ole näin yksioikoinen, jos sitä esimerkiksi ollaan syvissä masennuksen kiemuroissa. Silloin tarvitaan muuta hoitoa. Nyt mä puhun tämmöisestä, niin kuin, tämmöisestä normaalista mielialavaihtelusta. Ja mitä me nyt sitten, miten tämä tietoisuus liittyy tähän, niin ajatuksilla, ajatusten avulla me voidaan vahvistaa sitä meidän korkeampaa tietoisuuden tilaa. Koska se on fakta, että me ollaan näitä henkisiä olentoja, kenellä on tämä väliaikainen ihmiskokemus, tämä keho, tämä on väliaikainen. Meistä kukaan ei ole ajatellut varmasti olla tässä kehossa ikuisesti. Sillä on parasta ennenpäiväys ja se viimeinen päiväys. Ja niin sen kuuluukin olla. Se kuuluu materiaan ja materia menee aina alaspäin. Se on aivan luonnollista ja normaalia. Mutta nyt kun mä opinkin ajatteleen ja tunteen itseni siinä henkisenä olentona, joka on tuolla otsan keskellä, silmien takana, joka vierailee kehossa, käyttää kehoa. Silloin mä oon henkisessä tietoisuuden tilassa. Ja täällä käytetään termiä sielu monesti, mutta sillä ei ole väliä, mitä sanaa käytetään. Se on se aito minä. Se on se puhdas tietoisuus. Ja siltä löytyy rauha, rakkaus, onnellisuus, puhtaus, viisaus, voima. Nämä on kaikki sellaisia jokaisen sielun ominaisuuksia. Mutta nyt, kun me ollaan tultu pois sieltä itsestämme ja ollaan ruvettu kuvitteleen, että hei, mä oon tää keho, niin silloin mä en koe enää niitä sisäisiä aarteita. Ja silloin kun mä luulen olevani osa tätä ulkoista maailmaa, totta kai mä lähden etsiin niitä kadotettuja aarteitani, onnellisuutta, rauhaa, rakkautta, täältä ulkomaailmasta, toisilta ihmisiltä, saavutuksista, menestyksestä, materiasta. Kaiken näköisestä asiasta mä lähden hakemaan sitä kadotettua itsekunnioitusta. Jienne, jienne. Ja tämä on nyt se, mikä, jos me halutaan niin kun tulla pikkuhiljaa immuuniksi loukkaantumiselle. Se ei tapahdu päivässä. Me tarvitaan tuota tunnetaitotyöskentelyä tässä kaiken aikaa rinnalla. Että me nimetään niitä tunteita, me ei leikitä olevamme siinä korkeassa tietoisuuden tilassa, ellei me siinä ihan oikeasti luontaisesti olla. Vaan hyväksytään se, että tämä on prosessi. Tämä on prosessi, tämä on matka. Ja silloin kun mä ensimmäisen kerran osun siihen jackpottiin, fup, ihan niin kuin se äiti-esimerkki. Henkilö, joka ei ole ollut aikaisemmin äiti, mutta oivaltaa olevansa äiti, hän kokee heti niitä äitiyteen kuuluvia, ihania, lempeitä tunteita. Niin samalla tavalla jokainen meistä on sielu ja jokaisella meistä on ne kauniit henkiset aarteet meidän sisimmässä, mitä me niin kovasti yritetään etsiä täältä ulkomaailmasta. Ja nyt kun me tullaan meditaatioon sitä, että tulee tietoiseksi siitä, kuka oikeasti on, niin silloin me koetaan se sisäinen rauha, sisäinen rakkaus. Ja tämä on se, mikä vahvistaa meitä. Se vahvistaa meitä henkisesti ja se auttaa meitä siinä meidän haavojen käsittelyssä. Koska mitä myönteisemmäksi mun minäkuva muuttuu, koska meidän jokaisen alkuperäinen minäkuva
on todella myönteinen ja kaunis ja ihana. Ja se on, se alkuperäinen tietoisuuden tila on täysin haavaton. Siellä ei ole mitään roskia eikä haavoja. Ja meidän on nyt vaan tarkoitus palata sinne takaisin. Kyllä, me parannetaan ne haavat, mitä sinne on syntynyt. Ja yksikin haava, kun edes puoliksi paranee, meidän on helpompi saada kosketus siihen puhtaaseen tietoisuuden tilaan. Sitten kun kaksi haavaa paranee, kolme haavaa, neljä haavaa, me ollaan enemmän ja enemmän kosketuksissa siihen meidän sisimpään, siihen meidän timanttiin. Me ollaan jokainen, me ollaan timantteja. No niin, täällä kommentoidaan. Tämä viimeisin esimerkki oli minulle se hetki, kun tämä avautuu minulle laajemmin. Kiitos, kiitos, kiitos. Joo, tuleeko tässä vaiheessa muita kommentteja tai kysymyksiä ennen kuin mennään tuohon? Pidetään loppumeditaatio tässä vielä. Ja tämä on tosi syvällinen aihe, ja nyt mä vaan raapasin tätä. Eli meillä järjestetään maksuttomia ratsajouka meditaatiokursseja. Jos kiinnostaa tämä sielutietoisuus ja siihen tutustuminen niin kuin syvällisemmin, niin suosittelen tuleen tälle maksuttomalle kurssille. Mutta onko kommentteja, kysymyksiä? Milloin on ykköskurssi seuraavan kerran? Se ei löydy vielä siellä nettisivuilla, mutta toukokuussa alkaa. Ja todennäköisesti torstai-iltana, mutta se tässä ihan muutaman päivän sisällä varmistuu. Ja se on nimenomaan etäkurssi, eli Zoomin kautta voi osallistua. Mä voin itse asiassa, kun mä laitan tämän nauhoitteen teille tästä luennosta, niin mä laitan siihen sen linkin, mistä voi ilmoittautua sille kurssille. Kiitos. Niin, mennäänpäs eteenpäin. Eli pidetään tämmöinen kolmen pisteen harjoitus. Ja ohjaan tämän meditaationa. Eli otetaan hyvä asento. Nyt päästetään irti kaikesta siitä, mitä tänään ollaan kuultu. Siihen voi palata sitten myöhemmin. Mutta nyt valitsen keskittää huomioni siihen, kuka todella olen tämän kehon sisällä. Pienen pieni valonpiste, tietoisuuden piste, niin kevyt. Ikuista, tietoista, elävää energiaa. Olen tuo kaunis valonpiste, kuin tähti. Kotini on koko fyysisen maailman tuolla puolen. Valon maailmassa. Materian tuolla puolen. Täällä ei ole ääniä,
Ei liikettä. Ei aikaa eikä paikkaa. Sillä tänne ei voi fyysisesti matkustaa. Tämä on jokaisen valonpisteen koti. Täällä ei ole stressiä. Ei egoa. Ei surua, ei pelkoa. Tämä on rauhan, tyyneyden ja hiljaisuuden maa. Täältä löytyy myös korkein voima pisteen muodossa. Lähde. Joka on täynnä kaikkea sitä kaunista, puhdasta, hyvää energiaa, jota niin kovasti kaipaa. Minä olen piste. Korkein voima on piste. Kaksi pistettä yhdistyy. Tunnen, miten tämä rauha ja hiljaisuus ympäröi minut. Olen kaiken härdellin tuolla puolen. Olen sitä, mitä oikeasti olen. Kevyt valon tähti. Sitten kun on taas aika jatkaa myös fyysisellä tasolla, pukea oma keho päälle, tulla tietoiseksi tästä ulkoisestakin maailmasta. Ei ulkoinen maailma ole mikään paha juttu. Itse asiassa se on neutraali. Minä itse luon merkityksen sille. Ja kun opin tuntemaan itseni pisteenä ja korkeimman voiman pisteenä, opin suhtautumaan elämän draamaan myös täysin uudella, erilaisella tavalla. Ja silloin reaktioni luonnollisesti muuttuvat. Se, mitä siellä draamassa tapahtuu, se, mitä joku sanoo tai tekee, kun ymmärrän sen olevan näytelmää, kun ymmärrän sen menevän kaikki käsikirjoituksen mukaisesti, kun ymmärrän, että itse asiassa en ole se roolihahmo ollenkaan. Jos sitä ellaa, arvostellaan, kritisoidaan, haukutaan. Itse asiassa minä olenkin tuo valon tähti. Silloin myös elämän draamasta tulee piste. Sillä en enää ole sen vaikutuksen alaisena. Minä olen piste. Korkein voima on piste.
ja draamaan pistää. Edes minuutin ajan, yksikin minuutti, että kokee tämän tietoisuuden tilan, tekee ihmeitä meidän henkiselle hyvinvoinnille. Sillä minuutin ajan, kun kosketamme tuota aitoa, syvintä, puhdasta, kaunista olemustamme, se voimaannuttaa niin paljon. Eheyttää, ravitsee, vahvistaa. Om Shanti. Tässä vielä kotiläksy, minkä voitte halutessanne tehdä. Eli tämän session jälkeen, niin pysähtykää vielä hetkeksi ja kysykää itseltänne, että mitä mä tänään opin, mitä uutta. Ja palauta mieleesi se ensimmäinen harjoitus, että mistä yleensä loukkaannut. Nyt mitä eväitä sait, että mitä aiot tehdä sille asialle? Kiitos.